Toista rekordtaa sitten äänet. Meillä on kyllä nyt vähän paremmat kamat. Ootahan. Sain vähän paremmankin mieka. Siis aloitit siinä? Joo, aloitin. Okay. Onko sulla mitään hyvää kammaa? Hei, tuo yksi yrittää varoa sitä. Joo, kyllä mä tiedän tuon. Ai niin joo. Diamond. Mikä miekka sinulla on? Kato. Tänne. Niin, sulla on tuo. Ei kyllä rakenna tää tämmöstä suojaa ensiksi. Hei. Kirjoita tuota kautta vallet. Joku vallet. Vallet? Niin. Paljon sulla on skybookseja? 4. Ei vittu. Joku Miten voteettaa. Joo, me kyllä otetaan jos on vähäsen. Oota. Itellä on 48. Sä oot ehkä pelannut tätä vähän enemmän kuin mä. Oisit voinut ostaa noita. Enderpearleita. Niin. Me voisin ostaa, niin me tuun sitten sinne siulluun. Joo, tuu minun luokse ja anna sitten minulle 1. Me annan 2 siulle. Ok. Tai me annan vaan 1, koska me haluan itelle jättää. Heitä tuohon puuhun. Niin me just heitin. Voi paska. Me heitän ne tonne vetteen. Tai tommosen 1. Eikö me heitän sulle toisenkin? Mennäänkö me tuohon? Me en tiedä, kannattaako meidän mennä sinne. Mie men. Ok. Saamme vähän paremman, ei kun en sanokaan. Mie voisin kanssa kokeilla tulla sinne. Hei, varoittane sitten voi tulla jotain tyyppejä. Hei, sit mun eessä. Ei vittu. Tässä vedessähän me oltiin mieluiten. Vois koittaa tiputtaa tuo. Tipus saatanan paska. Oi. Tippuuko se? Tippu. Ja me sain... En tainnut saa Skybox-bonusta. Ei helvetti, meillä ei oo enderpearleita. Ei voi mennä takas. Minulla on kyllä 1. Niin mulla ei oo yhtä. Niin kyllä sä pystyisit ostamaan, mutta en tiedä. No, me Hei, saanks hakata nuo iron jutut? Voi. Sitten me hakkaamaan ne. Tuo sitten miullekin. Minulla ei oo enää enderpearleita. No voi vittu. Mitäs sitten? En mieti. Heitä olla enää 3 hengissä. Sie, mie ja tuo tuolla. Varo, se yrittää ampua sinun lumipalloilla. Voi vittu. Varo, väistele sitä. Oota. Mie osta vaikka... Nyt on pakko ostaa, mutta mie saan kyllä aina lisää näitä. Mekan tappaa. Mennäänkö sille tiimiin, mut mie ammun. Oota, me koitan päästä sinne sen tontille. Mitenköhän me pääsisi? Jes, pääsin tähän katolle. Ja... Ei paska, emme kyllä tunne nyt me kun se kahto. Näytä sille tiimimerkki. Se näytti minulle, että okei. Mutta me en oikein luota tuohon jätkään. Ei me olla sen tiimi. Nyt se on selimmin, me. Jes, tuo enderpearle ei mennyt ohi. Saatanan paska kuolee. Ei mitään vittuu. Mitä tuossa on nyt oikein? Siitä taisit voittaa. En voittanut. No mitä sitten? Mie mukaan en osunut siihen. No voi paskaa. No mie koitan tän. Mie kerron sitten sulle voitinko mie. Joo, mutta tää on varmaan tää video tässä ja se olisi varmaan ensi kertaan. Heipä hei.